Kyllä mä sitten ajattelin sittenkin tässä näin paistaa, vaikka täällä lunta löytyy. Lunta löytyy. Ja lunta sataa. Ajattelin sitten ne kyllä kuitenkin ne makkverat paikkaa, että se joutui vähän lämmittelee. Tuo veitsi aika törkyisen näköinen. Tätä ei viitsi oikein käyttää enää. Omeessa. Tommaa tossa noin lämmittelin ja pyyhin terasharjanaan ja kankaaseen. Nyt on ainakin isommat basiliskon depasit poissa, niin nyt kerrapaa tätä käyttää. Laatua kerrakseen. Laatuveittejä me käytetään. Semmosia häräntappuaseita. Voisi tuossa tota noin niin tehdä muutamat viilot tähän näin. Aina kun kekäleitä tippuu saatana. Muutamat viilot tässä tehdä makkaraa. Yhdellä naisellekin. Naiselle kaski tommos yhden makkaran tarjota. Huom. Nainen! Nainen!